säkert verk. Titta! Jag ska titta mot fel stämma. Skippa. Oopsis. Jag har mycket för dåligt här nu. No, oj, vittu! Mä tapoin sen! Se vitu... Diver koimiten. Ei oo 5-5. For you. One enemy remaining. Kiti mäni. Okei, jotain lähtee al... Tai se kiertää sieltä niinku... Sieltä longin kautta. Kuullaan äänet jonnekin suuntaan. Kato longi. Ah, pommi alla. Spike planted. Kymmen sekuntia hiili. Jos tarvitset. Mitäpä? No. Voi kykkäri. On ollut. Paljon sä teit tämän kerran siihen? 42. Kahka sait ihan muutama jälkeen päässä. Mä tiedän, riippuu siis sulle kilpi. Ei mulla ollut. Ei kun sillä. Mä tein 5-5. No voihan kickers myy. No. Joo, paljon rahaa. Mitä Xion tahtoo? Luuparran. Onks nyt niinku ostaa vai? Joo. Let's start. Mä kyllä ostin. Tää kuuluu... Ei kuulukaan. Olikin tää. Eikö nyt kuulu? Aha. Oli juoksu. Jalanjälkiä. Kaks consume it. Teleport. Saakin olla vielä tää. Eikö sekin taas? Grenade! No se on musta. Enemy down. Mitä vittu? Spike down. Hyvä. Hyvä Rugia. One enemy remaining. Tapa se, hyvä! Tää on ku vittu sulle escalation peli. Ah, sekin on vielä siellä. Tää oli sulle vaan escalation peli. Kyl. Oh, shorti. Näytä. Kenellä? Häh? Oho. Tussari. Mä olen sitten sille Guardian. Thank you. Sage's walls are coming down. Onko olet se tänne? Ai vittu seitti pää. B longel yks. Careful here. Midis tulee B:lle. Midis tulee B:lle. No voi perseen pyllä. Still in sight. One enemy remaining. Se on B:llä. Aika. Ei oo kaa midis. Standing. Oho, vittu mikä shorti. No asettaa kans tarvit. Onks tossa on mitään selvää, mitä tulee. En mä saa. Se ampui nopeeni. Joo, se ampui mutkia vitun nopea. Look your enemy in the eye. It helps with accuracy.
It helps with accuracy. Accuracy. Oh, Gartsu got sail. Gartsu. Together. Barrier created. Mitä vittu, Fade on tuossa tänne? You will not kill my allies. Okay, on sit kyllä varmaan tonne. Miten sillä oli vittu A, koska voi vittu! Bombay out. Ah, se löysi jonkun. Last player standing. Ei se ollut varmaan se, eikä se ollut toista. Niinkin Astra. Aa, niin mä sanoin. Niitä vihollisia Astraita. Onko se, mä olisin nähnyt, että siinä on Heavenis ollut meidän pallukka? Ei, mutta se oli niitte. Koska meillähän se ei näkyisi. Niin, onko mä olisin nähnyt, että siinä olisi ollut sen pallukka? Siinä minimapissa, mutta en tiedä. I have no money. Drop. Se ei mullakaan rahaa, mä ostan mitään. Mä saan mua päähän toi vitu Keijo. Face your fear! Oho, vittu, se meni ihan mihin sattuu. Vittu, toi ampu kauan mua, toi Reina. Ai saatana vittu! Ok. Spike planted. Mää, mulla on toi kakkapylly. Kakkapyllyase. Tule Astra, tule. Kiitos. Vittu saatana. Mä katoin sen, mutta sit mä en nähnyt, sit mä näinkin sen. Mä klikkaan vitun nopee. Thrifty. Thrifty. What I need is spare parts. Reloading. None of my stuff has malfunctioned yet. Vittu, mä heittin sun sasta. Älä heitä. Oliko se tää lohkarin? En mä voi malfunctioned. Okei. Okay. Vittu minkä saatana, on heittu mun sydärin toi vitu on sake. Sake. Okay, nyt. Onko se sulkemassa? Onko se sulkemassa? Joo. Okei, okay, sulle vaan me menen alle. Ah, joo, oi. Siellä oli Keija. Kato poraksi läpi. Poraa. Okei, okay, no sit mä tuun takas. Voi saatana. Vittu, Fade on alla. Mene alle. Insecto. Näkyis ketään muuta tosta? Grenade! Näin. That's done. Hoidaksen tosta. Lähti takas midi.
One enemy remaining. Reload him. Se oli siellä midis, eikö se ollut? Joo. Mä tuun ottaa sua tänne B. Tuo mä yritän sen ravaa, mä oon ottaa kuin 5 kertaa tää vitu räyni. Tuo toi meni toi molo. Voi saatan, se onkin se vaan. Keko. Minne vittuun toi meni toi mun molo? Se ei mennä siitä vittu yli. Oikeesti. Meikö se ruusu sulkee sen taas vai? En mä tiedä, ei mulla oo rahaa ostaa sitä. Okay. Ei kun sä voit ostaa kyllä mulle aseen. Tai joku voi ostaa mulle aseen. Joku jolla on rahaa, kun minulla ei ole. Let's make some chaos. Tuleeks sä? Mä en taas juosta tänne. Koiria. Haista paska, Reina. Ai vittu, hän oikein. Bomb buddy out. Spike down B. Varmaan se ei nähnyt sitä tuossa smokeissa. Kaikki on täältä. Enemy spotted A. Mä näin Astron. Your duty is not over. Back where I belong. Ajo bail on the bombi. Yep. One enemy remaining. En mä täynnä. Hyvä työtä. Mitä sä se on tahdot? Mitä? Onks sä herkku? Herkku. Mä kuulit herkku. Keko ollaan vaan herkut ja molot mielessä. Minne tää mun herkku meni? Löytyy herkku maasta. Olin mä kuollut. Oh, eternity blesses us! Minne menee puukko? Voi vittu, sillä on oppi! Voi perse. Vittu! Miks mä menin haastaa sitä? Sillä on oppi sit. Aineleekin varmaan siellä. Spike planted. Hei, se on. Kuole. Mä eksyt yks mun hieno koska. Aika hyvä. Jossain siellä vasemmalla. Flash! Se ruumis vaan meni sinne. Ja asekin meni sinne. Mä en tiedä, että aseet voi heittää. Mä sit hakee se oppi. Missä se oli? Se on siinä! Ei, mä takas! Se meni sit teleportissa. Arvaa, se meni tänne läpi. Jep. Seuraa, ei tarvi haukkaa. Haluatko no ota vaan tosta, jos sä haluat. En mä kyllä. Otit jo. Ok, sen näkee, se on sinua. Säkin voi ottaa se. Voinko mä sit tulla tänne? Mä tuun vaan. Älä tuu sulkee tätä. Mä en sulkee tää. Se kattoo sitä, sekin kattoo sitä. No sit sulkee sitä. Mä en tuosta asettaa. B:llä aika paljon aktiviteettia. Jep, B:llä paljon aktiviteettia. Kato, olis pitänyt laittaa se. Tuho jäi tonne venäille. Huhua. Joo, se vaan venaili, et tulois se ormi ja sit tappoi sen. Vois oikein vaan ampumaan päähän. Aupistimään. You are powerless!
Toi ei muuten oo enää täältä, oo. Vittu. Last player standing. Spike planted. On paha. Varmaan ei lähde kolmista etsiä mua, mitä perseilijöitä. Haluu voittaa. Come on! Oikeesti! Siinä se odotti. As much as this world hurt me, it's mine. Siellä oli. Niin lähti joku mennä. Näköjään. Niitten se diamondi. Voi juma. Varmaan pelossa jonkun. Mä oon sen sydärin. Vielta sääni. Okei, se on vaan joku koska aina kyllä. Okei, on täällä. No, täällä on kolme tyyppiä. Lähti lähti. Lähti lähti. Lähti lähti. Lähti lähti. Spike planted. Bomb buddy out. Vittuu, mä flikkasin päin vittuu. One enemy remaining. Defuse, defuse. Maanjärkki. They want to dance? I'll lead. Kenellä on kalaskini? Tuolla oli tuo maassa. Can I get a drop? Toi ei ottanut toi Astros. Sillä oli mahdollisuus. Thanks. Thank you, Gitter Magger. Mikä? Gitter Magger. Koko ajan A. You will not kill my allies. No voihan kill. Rotaatoiks ne menee B. Joo, ne menee B:lle, mut siellä on mun wall, ne ei apurna siksi mä sua. Joo. You are powerless. Ne on nyt siellä teleportissa sitten, varokaa. Minne mun molo menee? Vittuu, mä just uuttasin. Se molottaa. Rotetaan mä takas. Molo! Silmä täällä. Pidäkö se täällä? Niin, pelkää. Got him. One enemy remaining. Spike down A. Ooh. Ah! Oi mun takaa. Ota se uus Phantom vai mikä tää uus. On se uus. Round before the switch. Okay. On se uus perse mikä on mennys. Huutokauppa. Mimmoinen se uutta?
No se on se, missä se vitu demoni silleen silleen eteenpäin. Vitu Burning Crusade, vitu Vovi. Ai mä voin ottaa sen. Vie mä sitä. Mitä? Mä kuulen mitä sitä on. No. One enemy remaining. Oo, sit tuli kunno. Sit tuli demoon. Switching sides. Aha, se oli vika. New tactics, keep it fresh, yeah? Se oli vika. Keep it fresh, yeah? Minnes me ollaan menossa? Peiltä näyttäisi. Watching here! Droppy samonny. Droppy samonny. Tää fireball sitä pussi tai toi fontti tossa, joku se on muuttunut kans. Voit laittaa se imurin johonkin tohon, niin sitten menee tonne sisään. Imuri. Jos saat sen kulmaa oikein. Imuri? Niin sen sun imurin. Ruumpotti. Ruumpotti. En mä tiedä mikä kulma. Siinä oli se merkki. Joo. Kato nyt sieltä. Oi vittu! Granat tuli taas. Oi mun granatti tappo sen! Oho, mä oon muuten smoke näitä. Mikä on vasen? Aha. Se on siellä lommel. Bläh! En osunut. Reloading. Okay. Who's got the snacks? Veti mua vitu nopeet päähän. Mikä tuo? Tommonen. Stay alive. Kaupunki. I want their life. Aluksi sen. Aluksi sen. Kaupunki ase. Katsoa sitä ainakin. Kumpas katsi. Pidässä saatana. Pidässä saatana. Oho. Mitä tapahtuu? No okei, niillä oli yksi apki. Ei niin mennyt edes niin huonosti. Ei tää ollut kuin 13.4. Tai jotain. No. En muista, en mä tiedä muista. En mä muista enää paljon täällä ennen kuin tää. Miksi tosta on tullut oikeesti juttu? Eikö nyt sä kyllä sanoit veseessä? Mä kyllä sä kyllä sanoit peseessä sen. Musta veseessä. En mä vittu tiedä.